Valmiina systeemit tänne. Niin, mä oon tässä varmaan rumpujen takana ja sanon kitaristi. No niin, meillä on biisikin. Uusi biisi. Niin, hei muuten. Voidaan soittaa. Vaihteeksi se suomen kieli tuotantoa? Osaatko niin. Soittaa kitaraa oppeli suomeksi? No se oli suomeksi. Niin. Sen biisin nimi on Harvinaisen perseestä. Harvinaisen peisestä. Se kertoo siitä, kun viinat on loppu, niin kuin meillä nyt joku kaksi korjaa perään. On itse paljaantumaan. Tää avaa ehkä. Pitäisikö hän niin paljon vähän? Minä pysty soittamaan itseään. Oi, mitä? Tää kako. Ihan varma. Tää on just joo. Ihan varma. No just, mitä joo. Ja leikin asiat.